Ai tuo teitte jo vaihon! Ensimmäinen vaihto, ei tarvi niin usein vaihto. Vittu jäätti ihan saatana. Rengas. Tää tonne mutkaa ihan sisään, vaan kolmanneksi kun tullaan, niin päästään palkinnon. Niin. Eikö on? Se on vähintä, mitä voi ottaa. No en tiedä. Aika kova kulkee kaikki. No PV minä. Niin. Thank you.
Viimeinen vaihe.